Noniin. Tuomas, nyt pois sieltä! On! Miten mä... Asia on nyt näin, että olemme Voi että! Mitä? Asia on nyt näin, että olemme löytäneet murhatun miehen kautta naisen. Asia on nyt näin, että olemme löytäneet murhatun miehen kautta naisen. Sä oot taas sua oikeesti. Asia on nyt... Elä heti. Asia on nyt näin, että... Elä aloita. Mutta nää tuu tähän. Ei. Hyvää päivää, poliisikomentaja. Onpas mukava nähdä. Joo, uudestaan Akin päätä ei näyttää kuvasta tässä. Oliko se suorassa se kamera muuta? No. Kato, jos on tässä suorassa. Hei, eikö sama nattava täältä kauempaa vähän vinosta? Ei kun tältä vinosta, koska muuten mitään näe. Eikö sama vaan tästä? Onko se suorassa? Jos mun pitäis sit zoomata, että näkyy pelkästään tätä ovea, niin se on siisti. Miten niin just hyvä, kun näkyy koko... Menee vittu. Vasemmalle. Tulkaapa ulos sieltä ovesta, niin katsotaan testi. Ulos! Konsu, me vähän ylemmäs, jos pystyt. Pääsinkö mä sinne sisälle jo? Ei pysty. Konsu, me... Tässä on aika hyvä, nyt on aika hyvä. Mutta nyt sitten Konstan pää on melko keskellä ruutua, niin kuin nuo tapsut. Ei se nyt haittaa. Ei se haittaa. Joo. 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 Ei! Eikö? Joo. Hei. Joo. Tosta makkarutesta. Tosta makkarutesta. Joo. Eikö ota pausta. Mulla, ja tässä on kaikki tiedot hänestä. Kiitti ilmoitusta. No hei! Ei sitä tarvitse Käy patti nousee. Noniin. Käy. Tervakkaan. En. Sano. Mä oon sanonut vähän aikaisemmin. Otinko mä äsken sykytyksessä pois? Otit. Oli joo, mä otan sitten vähän myös. Älä mene Aki eteen. Oho, kamera. Oota. Noniin, lähtee. Ei vielä. Nyt. Tervakkaan Jon. En lähde sanoa terve, kyllä sanotaan äskeisessä otoksessa. Missä äsken? Kun mä tulin tähän näin, että... Käy. Tervakkaan Jon. No mä sanoin! Käykö se? Joo. Tulko? Vuotta. Käy. Vuotta. Niin näyttää olevan. No mitä? No mitä? Yhteen. Osta pois. Mä en vessassa. Miksi? No lähtee nyt! 37 vuotta. Armo! Älä sano 37! No miksi? Sano mieluummin 69, sitä voi sanoa.
No mutta se on tossa. Ei se vaan viivalle. Katsotaan. Jaa, se oli sittenkin mies. 37-vuotias mies. Oh. Asuu Turussa. Kaunis ilmauto. Oh, mitä? Se oli 3 vikolta äsken. Käy NYT. Ei käy vielä. Käy NYT. Ei käy mulla. Nytte. Nytte. Joo, se oli sittenkin mies. Vantaalta. 37-vuotias mies Vantaalta. Vantaalla! Mä oon vielä kokoonut itse. Nyt lähtee. Nyt. Se oli mies. 24-vuotias. Niin nuori. Niin. Niin nuori postinkantajaksi. Postinkantaja. Lähetti. Yes! Oh yes! Oh yeah! Yes! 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 Oh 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 yes! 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 Otapa uudelleen, tapsa musta nyt! Mitä pitäisikö nyt puhua jotakin? Kukahan se murhaaja on? Kukahan se murhaaja on? Tuomas! Viherseinä kauemmas! Vas! Hirviä varjeleita! Kukahan se murhaaja on? En tiedä. Se voi olla kuka vaan. Tiedättekö mitään? Tiedättekö mitään? Ei! Se on ollut hyvää, kun mä otan. Mitähän se viestikin tarkoittaa? Se murhaa... Mä oon kyllä miettinyt sitä samaa, että siinä sanottiin, että meidän kuningalta saattaa antaa lakkia. Mä oon miettinyt sitä, että kuka meidän kuningas on. Ja mä oon tullut sen tuloksi, että meidän kuningas on varmaan Konsta. Eikö hetkinen, onko se noin Konsta? On! Se oli Kahja!
Käy. Tuomas Hanna. Käy. Mä siis hyppää. Ei kun äkki vaan. Ei. Noniin. Mä teen näin, niin se kaikki tekee. Noniin. Kuka se lähettää? Kuulta. Pi. Sitten voiko suoraan vaan näkyä? Joo. Kuka se siellä lähettää? Jäänin keitaalla on tapahtunut murha. Lähetä! Joo, ei lähetä. Noniin. Noniin, onko valmista? Nyt! Käynnistä. Aina se on päällä. Noniin. Kuule! Älä napsauta vaan, kopauta vaikka pattia. Ok, lähtee nyt. Ei saa kukaan kato noita rumia tästä porusta. N-Y-T. Nyt. Älä tapauta juoma! Ok, noniin. Nyt. Nyt. Noniin. Ei! Se oli kova! Toivottavasti ei oo mikään lehtimyyjä. Toivottavasti. Jäänen keitaalla on tapahtunut murha. Menkää sinne heti. Mun limukka kaat. Eikä se... Mun perus on ihan märkä. No ei se haittaa. Ei se haittaa. Tuo voi leikata pois varmaan. Ei se ei, koska meidän pitää lähteä hitaan. Meikä näy. Se limukka kaat. Otto 15. Ei oo 15 varmana, kun ehkä 3. No vi***un takia. N-Y-T. Nyt. Toivottavasti ei oo mikään lehtimyyjä. Ei lähtimys yleensä viestiä laita, mutta katsotaan. Kattoko kameraa? Joo, vaikka katso kameraa.